kautta. Voittaja tänä päivänä Välimäki Jani, Kauhola urheiluautoilija, autovaraa. Kauhajoki! Anteeksi, Kauhajoki. Ja akkupana kone lisäksi siihen pytyn päälle. Kakkosena Ylitalo Jesse, Evijärven urheiluautoilijat, Jesse Liatti ja Hylsy Sarja vielä lisää. Kolmantena Marjaneli Aleksi, Reisselin urheiluautoilijat, Veltsu Motorsport Seat. Ja Aleksi saa vielä tuosta räikkälistä sarjaa. Ja neljäs Alaranta Joni, Autoliitto Härmä, AH Autopalvelu Fiat. Ja edelleen räikkälistä sarjaa, mitä pysyy lisää. Ja viidentenä Laukkanen Arttu, Oulun moottorikerrokasta urheiluautoilija, Ryysyranta Racing Bull. Ja Ylsy Sarja vielä pysyy lisää. Kuudentena Marjakangas Arttu, Paratiisin moottoriurheilijat, Puhto Racing, BMW. Ja tietokonelaukku. Seitsemäntenä Karppinen Ville, Lakeren urheiluautolle, Hevi Peukeuta. Ja tietokonelaukku. Ja kahdeksantena Juuso Heikki, Ylitornin urheiluautoilija, Revas Racing Fiat. Ja Meisseli Sarja lisää. Ja nyt en äkäily, ottakaa kuvia ja vielä kerran oikein isot aplodit.